Hei, mä oon Kati Lappalainen ja työskentelen vaativissa myynnin tehtävissä kalustealalla. Mä oon aina ollut kiinnostunut muista ihmisistä, ihmisten käyttäytymisestä, käyttäytymiseen vaikuttavista tekijöistä. Olen myös erittäin kiinnostunut kehittämään itseäni, uusimaan toimintatapoja, kehittymään henkilökohtaisesti ja työssäni. Miksi itsetuntemus on esihenkilölle tärkeää? Jos esihenkilö ei pysty johtamaan itseään, niin kuinka hyvä hän on johtamaan muita? Itsetuntemus on avainasemassa itsensä johtamiseen, ja jotta voi johtaa itseään, tulee tuntea itsensä. Koska esihenkilötyö on vaativaa ihmissuhdetyötä, ja esihenkilön on oltava jatkuvassa vuorovaikutuksessa toisiin, on itsetuntemuksella iso merkitys ihmistuntemuksessa. Omia toimintatapoja ymmärtämällä voidaan ymmärtää muiden ihmisten toimintatapoja ja tunnistetaan yksilöiden toimintaeroja. Hyvä itsetuntemus auttaa siis esihenkilöä arvostamaan ja kohtelemaan kaikkia yksilöinä ja hyödyntämään työntekijöiden erilaisuutta. Itsensä tunteva esihenkilö ymmärtää, miten omalla toiminnallaan vaikuttaa ympäristöönsä, kykenee mukauttamaan omaa toimintaansa, vuorovaikutusta ja viestintää yksilötasolla tarpeen vaatiessa. Kun tiedostetaan omat vahvuudet, pystytään niitä käyttämään paremmin hyväksi ja vastaavasti heikkouksien tunnistaminen ehkäisee sitten huonoihin toimintamalleihin ja toimintatapoihin sortumista. Kun esimies tuntee itsensä, pystyy hän paremmin auttamaan tiimiään. Kun esimies tunnistaa omat toimintatapansa, tunteensa, arvonsa, päämääränsä, kehittämiskohteensa, niin hänen käytöksensä ei ole ristiriitaista eikä epävarmaa johtajana. Esimiehen tulee ottaa vastuu ominaisuuksiensa, elämänhallintansa sekä ajankäyttönsä kehittämisestä kyetäkseen tukemaan johdettaviaan. Miten esihenkilö voi tukea tiimiänsä tai tiimiläisiänsä itsensä johtamisessa? Tärkeitä yksilön itsensä johtamiseen tukevasta ja kannustavassa esimiestyössä on vuorovaikutus, eli avoin palaute ja keskustelukulttuuri. Esihenkilö ohjaa alaisiaan tekemään ratkaisuja oma-aloitteisesti, tukee omaan ajatteluun, vahvistaa tunnetta pystyvyydestä ja osaamisesta. Esihenkilö ei ratko ongelmia alaistensa puolesta eikä tee tehtäviä alaistensa puolesta, osoittaa luottamusta yksilöön ja hänen kykyihinsä. Esihenkilö kannustaa alaisia itsereflektointiin ja harrastaa sitä myös itse. Työssä on oltava myös selkeät ja realistiset tavoitteet, jotta tiimiläiset tietävät, mitä heiltä halutaan ja odotetaan. Tavoitteita tietenkin tulee myös seurata ja antaa palautetta onnistumisesta. Esimiehen tulee panostaa henkilön kannustamiseen, palkitsemiseen, haastamiseen ja valmentamiseen. Esimies näyttää myös vahvasti omalla toiminnallaan esimerkkiä alaisilleen. Kiitos.